Morjesta taas. Kokeilenpa uudestaan tätä tonnin bensa vastaan 8-vuotias dieseli vastaan tuommoinen uudehko täyssähköauto kuluvertailua, että mitä näiden ylläpitäminen ja käyttö tulee maksamaan. Mähän tein tämän saman vertailun tuossa muutama kuukausi sitten, mutta se meni aika lailla vihkoon, kun mä tein siinä muutama aika perustavaa laatua olevan virhe. Että kokeillaan paremmalla onnella, jos onnistus tällä kertaa. Mä oon kerännyt näistä kaikista kolmesta autosta huolto- ja korjauskustannukset viimeisen puolen vuoden ajalta. Ja aloitellaanpa tästä Opelista. Siinä hajosi tämmöinen vaihtaja- ja siirtäjämekanismi. Se piti vaihtaa. Tuulilasin pyyhkeet piti vaihtaa. Ja yhden kannullisen öljyä mä oon tähän joutunut ostamaan. Tää syö vähän öljyä. On syönyt varmaan melkein uudesta asti. Se on semmoinen tyyppivika näissä, vaikka se ihan hyvin muuten pelaakin. Niin öljyä joutuu silloin tällöin lisää. Sitten muutama pikkuosa polttimoota ja lasinpesun nestettä on joutunut ostamaan, niin niistä on tullut yhteensä kuluja 107 euroa. Työt mä oon tehnyt itse, eli vaihoin nuo siirtäjämekanismin ja pikkuosat itse, eli työkuluja ei ole tullut. Sitten vastaavat kulut Volvosta. Siihen jouttiin ostamaan kitkarenkaat 560 euroa. No, tästähän voi heti ajatella, että no joo, tää on epäreilua muita kohtaan, kun yhteen sattuu renkaan ostoja ja muihin ei. Niinhän se on, mutta mä nyt oon ottanut kuitenkin kaikki toteutuneet kustannukset viimeisen puolen vuoden ajalta ja kyllähän ne pitkässä juoksussa tasoittuu. Mulla on tarkoitus jatkaa tätä seurantaa vielä, niin puolen vuoden päästä se on sitten eri tilanne. Mutta nuo juuttiin nyt tuossa kohtaa ostaa. Sitten öljyvaihtohuollon osat 65 euroa, lasinpyyhkijät 35 euroa ja sitten takajarrulevyt ja palat oli loppu ja ne osat maksoi siihen 100 euroa. Ja sitten näihinkin onkohan yhden polttimon vaihtanut ja sitten lasinpesunestettä jonkun verran ja näistä kuluja yhteensä 777 euroa. Ja edelleen on työt tehnyt itse, eli nuo öljyt vaihoi itse ja lasinpyyhkeet ja sitten nuo takajarrulevyt ja palat vaihoin kans itse, eli niistä ei työkuluja ole tässä Volvonkaan kohdalla tullut. Ja sitten edelleen Pösöstä. Tässä nyt ei hirveästi noita huoltokuluja ole vielä tullut. Tämä on tosiaan semmoinen melkein uusi vuodeksi sopimus takaisinostositoumuksella, eli semmoinen eräänlainen leasingi. Siihen kuuluu 25 000 kilsaa ajoa, 2 renkaat, 2 seuraavaa määräaikaishuoltoa ilmaiseksi. Ja takuu tässä on voimassa sopimuksen ajan, eli jos jotakin hajoaa, niin se pitäisi takuuseen mennä. Ja tämä on ollut nyt meillä tämän puoli vuotta. Mutta sitten noita kuluja, niin mä ostin siihen kumimatot, siinä oli vaan semmoiset kangasmatot, ja sitten ostin penkisuojukset, kun tää on tosiaan leasingivehe, niin mä halusin niitä vähän suojata, ettei tulisi mitään osumaan niihin sitten. Lasinpesunestettä on sitten tähänkin joutunut ostamaan pikkusen, niin näistä on kuluja yhteensä 55 euroa. Ja sitten jos lyö nämä vähän niin kuin taulukkoon vierekkäin, niin tässä on näitä käyttökuluja, eli tässä ei ole autohankintakulut vielä mukana, ne tulee tuolla myöhemmin. Jos lähdetään näistä, niin tuosta tonnin Opelista, lainausmerkeissä tonnin Opelista ei se ihan niin paljon oikeasti maksa, niin siitä oli huolto- ja korjauksia 107 euroa, vero siinä on puolessa vuodessa 85 euroa, vakuutus puolessa vuodessa 126 euroa, ja siinä on osakasko, no tämmöisiä autoja ei välttämättä kannattaisi pitää muuta kuin liikennevakuutusta se auto arvon takia, mutta kun tällä ajaa semmoinen juuri kortin saanut nuori kaveri, ja se osakasko korvaa mahdollisesti kuskille ja kyytissä oleville aiheutuneet vahingot, niin sen takia mä haluan pitää siinä ton osakaskon, vaikka sitä nyt vähän kuluja tulleekin. Pieni hinta siihen näis jollakin jotain sattuu. Sitten katsastusta ei ole näillä millään autolla ollut tällä aikavälillä. Ja sitten polttoaineeseen on mennyt 766 euroa. Ja tuo Corsan polttoainekustannus on laskettu viime vuoden polttoaineen keskihinnalla ja sitten noilla ajetuilla kilometreillä. Silloin on ajettu vähän reilu 7000 kilsaa tuona aikana ja yhteensä kuluja on tullut 1084 euroa ja tästä tulee kustannus per 100 kilometriä niin 15,3 euroa. Ja sitten jos siellä jakaa kuukautta kohti, niin 181 euroa kuukaudessa tulee noista. No sitten vastaavasti Volvoon, mitä niin kuin jo mainittu, niin vähän nostaa tuo renkaiden hankinta tuolla, mutta mennään nyt näillä kustannuksilla, mitä on oikeasti tullut. 777 euroa noita huoltoja ja korjauksia. Veropuolessa vuodessa 293 euroa ja vakuutuspuolessa vuodessa 320 euroa. Ja siinä on täyskasko tässä Volvossa. Katsastusta ei tosiaan tullut. Ja sitten polttoaine
kuluja tuli 706 €, eli nuo on ihan toteutuneet. Mä oon kerännyt noista kuitit talteen, niin mä tiedän, että mitä niin siihen on mennyt. Volvolla ajettiin tuona aikana 5796 kilsaa, ja yhteensä noita kuluja on tullut 2096 €. Ja se tekee 100 kilometriä kohti 36,2 €, ja sitten taas kuukautta kohti tuon puolen vuoden aikana niin 349 €. Mä otan mielellään tuon 100 kilometriä kohti vertailun tuohon kanssa mukaan, kun näillä ajetaan näköjään hyvinkin erilaisia määriä vuodessa, niin sitten se ehkä kuvastaa paremmin sitä tai pystyy paremmin vertailemaan noita autoja keskenään. No sitten vielä sähköpeso, siihen oli 55 € noita kuluja tullut, vero puolessa vuodessa 117 €, vakuutus puolessa vuodessa 412 €, siinä on myös täyskasko, katastusta ei, ja sitten sähkökuluja on 487 €, suuri osa kotilatausta ja muutama pitempi keikka heitetty, niin siinä on sitten ne julkiset lataukset niin kuin mukana tossa. Ja sitten pösöllä on ajettu näistä eniten, eli 11 416 kilsaa, ja näistä kertyy sitten yhteensä 1071 € kuluja puolen vuoden aikana, ja se tekee 100 kilometriä kohti 9,4 €, ja sitten kuukautta kohti 179 €. Sitten vielä kaikki kustannukset, kun on auton hankkimisesta aiheutuva kustannus, tai sitten niin kuin tuo leasingkustannus on mukana, ja sitten vielä työkulut, jos olisi mukana, eli mä oon arvennut siihen, että mitä nuo korjaukset olisi maksanut, jos olisi teettänyt jossain korjaamossa. Niin Corsalla käyttökulut oli se 1084 € sen puolen vuoden aikana, ja hankintahinta on 700 €, eli jos tämä on katastettu, niin kuin se silloin oli, kun hommattiin, niin se maksoi suunnilleen ton verran. Ja arvon alenema, niin mä oon laittanut 0 €, koska siitä nyt melkein saa sen saman 700 €, jos se onnistuu menneen katastuksesta läpi, ja on se muutaman kerran onnistunut, niin mä en siihen mitään kymppejä alkanut laittamaan. Eli siitä ei niinku sitä arvon alenemaa juuri tuu. Ja sitten mulla on vielä yksi rivi tuolla, että mikä olisi tuotto, jos se raha olisi käytetty, tai jos se raha olisi sijoitettu, mikä noihin auton hankintaan on mennyt, niin jos se olisi mukana se tuotto, mutta Corsalla nyt ei tietenkään ole semmoista, kun ei tuossa ole juuri mistä sitä tuottoa olisi voinut saada. No sitten ajomatka oli tuo 7090 kilsaa, ja siitä tuli nuo kulut 1084, ja kustannus se 15,3, ja 100 kilsaa kohti, ja kuukaudessa 181. Ja sitten tuossa suluissa on, että jos olisi teettänyt ne pienet korjaustyöt, mitä siinä oli, niin jossain liikkeessä, eli siinä oli se vaihteen siirtäjä piti vaihtaa, niin mä oon laskenut siihen, että ne olisi 100 ottanut siitä, jos työtä, jos mä olisin käyttänyt siihen jossain korjaamossa, niin silloin kustannus 100 kilsaa kohti on 16,7 €, ja sitten kuukautta kohti 197 €. No sitten Volvolle ne käyttökulut oli se 2096, ja mä tein katsoa vertailun tuolla nettiautossa, että mitä tuommoinen Volvo maksasi nykyään, niin se realistinen mun mielestä on tosta, että siitä saisi sen ehkä 14 000 € tai vastaavasti joutuisi maksaa noin 14 000 €, jos tuommoisen Volvon hommais. Ja mä oon ajatellut niin, että tää olisi niinku ostettu ihan käteisellä, että ei ole mitään rahoituksia, kun sitten se laskelma menee aika hankalaksi, jos tähän alkaa jotakin rahoituskuluja laskemaan, kun niissä on niin monenlaista korkoa ja eri vaihtoehtoa. Niin ton arvo on nyt kuitenkin se 14 000 €. Ja sitten tämän arvon alenema, niin mä oon laskenut, että se on noin 150 € kuukaudessa, ja tuohon on nyt tuo auto ollut meillä jo 5 vuotta, ja mitä mä maksoin silloin versus mitä se maksaa nyt, niin se autoarvoalenema on ollut noin 1800 € vuodessa. Totta kai se arvoalenema hidastuu koko ajan, kun se auto vanhenee, mutta mennään nyt sillä, mitä se on tähän saakka ollut. Niin se on noin 150 kuussa, ja siitä tulee puolessa vuodessa sitten 900 €. Ja jos ton koko 14 000 €, mikä ton auton arvo noin on, niin jos sen sijoittaisi ja laskisi tuommoisella maltillisella 3,5% vuosituotto olettamalla, että mitä sillä 14 000 € voisi saada tuottoa, niin se tekee puolessa vuodessa 245 €. Teoreettistaan tuo on, mutta mä nyt laitoin sen tuohon yhtenä mukaan. Ja se ajomatka oli tuo 5800 kilometriä vajaa, niin näistä tulee tuo yhteensä 3241 €, ja 100 kilometriä kohti se tekee 55,9 €, ja kuukaudessa 540 €. Ja nuo suluissa olevat on taas ne, että jos olisi teettänyt ne työt, mitä tähän on jouduttu tekemään, niin jos olisi teettänyt ne jossain korjaamossa, eli öljynvaihto ja sitten se takajarru, levyjen ja palojen vaihto, niin mä ajattelin, että niihin olisi yhteensä mennyt noin 200 € töihin, niin sitten ne tekee 3441 € sen puolen vuoden aikana tulisi
Volvon kustannuksiksi ja 100 kilometriä kohti 59,4 euroa ja kuukautta kohti 574 euroa. Ja sitten sähköpösö, niin ne 1071 euroa oli niitä kuluja siinä puolessa vuodessa. Hankintahinta on 0 euroa, koska tämä on se leasingauto, siinä ei mitään aloitusmaksua ole, eikä ole mitään isompaa viimeistä erääkään, vaan siitä on 329 euroa kuukaudessa se leasingmaksu ja se on alusta sinne sopimuksen loppuun asti ja mitään muita ylimääräisiä kuluja siihen ei tule. Ja se tekee puolen vuoden aikana 1974 euroa. Ja no mä laitoin, että tuo on noin nolla, että mitä siitä saisi tuottoa, jos tuon saman rahaa olisi sijoittanut. Se on aika pientä kuitenkin, se on muutama kymppi ehkä, mitä sillä olisi voinut tehdä, jos olisi ensin sijoittanut 329 euroa ja seuraavassa kuussa toiset 329 euroa ja niin edespäin. Niin siitä olisi ehkä muutaman kympin voinut saada, mutta sekin menee niin teoreettiseksi, että mä en niitä alkanut siihen lisäämään, niin mä laskin sen nyt tässä kohtaa nollana. Ja ajomatka oli tuo 11 416, yhteensä tekee 3045 euroa ja kustannus 100 kilsaa kohti on 26,7 euroa ja kuukaudessa 508 euroa. Ja sitten jos katsotaan lopputulemaa, että millä on halvinta ajaa ja mikä maksaa vähiten 100 kilometriä kohti ja mitä on kuukausikustannus, niin no näissä pitää tietenkin ottaa huomioon tuo, että Volvo ostettiin ne renkaat ja sitten, että vaikka Volvoa pitää muutaman vuoden, niin sitä edelleen saa sen 10 tonnin tai 8 tonnia tai jotain, mitä siitä saakaan. Vaikka se arvo aleneekin, pösöistä ei tietenkään saa mitään, kun se on leasingi, eikä Corsastakaan saa, kun se muutama satasen. Joka tapauksessa niin se näyttää niin kuin tällä laskelmalla näin, että Corsan kulu on 100 kilsaa kohti niin kuin selkeästi halvin, noin 15 euroa. Ja sitten sähköpösö on 27 euroa pyöreästi 100 kilsaa kohti, kun ihan kaikilla laskee. Ja sitten Volvolla viimeinen puoli vuotta on tullut maksamaan noin 56 euroa 100 kilometriä kohti, kun kaikki kulut laskee. Tuo kuukausikustannus pösöllä ja Volvolla menee hyvinkin samoihin, mutta tuo 100 kilsaa kohti on noin iso ero, koska pösöllä on ajettu niin paljon enemmän kuin Volvolla. Ja vaikka tuosta laskisi sen renkaan hankintahinnan tuosta Volvon kustannuksista pois, niin se ei muuta sitä kovinkaan paljon sitä kuukausikohtaista tai 100 kilometrikohtaista, että silti se on niin kuin selkeästi kallein tuo dieseli. Eli kyllä tuommoisella tonnin tai sanotaan 500 euroa rutkulla, niin kyllä ne kilometrit ja kuukausikustannus ihan selkeästi kaikista halvimmat on. Tämä autolle on hommetkalaji, että se on sitten, että haluaako mennä kaikista halvimmalla vai haluaako sitten vähän mukavuutta vai mitä nyt yleensäkin ottaen kukainenkin haluaa, mutta tässä mitään yhtä absoluuttista totuutta on, mutta ihan mielenkiinnosta näitä vertailia. Tietenkin jos tästä on jollekin jotain hyötyä, niin sehän on pelkkää plussaa. Tämmöisiä laskelmia tällä kertaa. Pistäkäähän kommenttia, että mikä meni tällä kertaa väärin. Ei muuta kuin seuraavan kertaan. Se on moro.